She doesn't know what she want to do. No. She studied art for a while, but now she took some time off, and then she was with us in Brazil. But then she went, after 2 weeks, she went back because she missed her boyfriend. And she also was in Portugal? And then she also was in Portugal with us, but she always go back to Sweden to her boyfriend, and she doesn't know what she want to do. No. Eli hän opiskeli vähän aikaa taidetta, mutta sitten hän jätti sen kesken ja tuli heidän kanssa Brasiliaan, mutta sitten parin viikon päästä piti palata takaisin, kun oli niin ikävä poikakaveria. Ja sitten välillä hän on Portugalissa heidän luona, mutta sitä aina pitää mennä takaisin, että hän ei oikein tiedä, että mitä hän haluaisi. Kuinka vanha hän nyt on? 90. Ei. Minä 19 years.